Se on täällä kyllä kuuma. Tuli hiki aivan joka paikkaan vähiästä märkä. Onpa ihana olla täällä. Järvi on täysin tyyni. Erämaan hiljaisuus kuuluu. Tänään me herättiin Sollomusjärven autiotuvalta. Me tultiin eilen illalla tänne ja just kun päästiin perille ja saatiin teltta pystyyn, niin alkoi ukkonen jyrähtelemään ja salamoimaan. Ollaan tässä nyt valmistauduttu lähtemään itään päin tonne Vätsärin erämaahan. Näillä näkymin mennään Rovajärvelle ja Äälisjärvelle ja siinä välissä käydään katsomassa Routasen kurun putouksia. Mutta tervetuloa mukaan! Me lähdettiin tänne Vätsäriin kahdestaan. Ei ole koiria mukana. Se oli sinänsä kyllä hyvä ratkaisu, koska täällä tuntuu olevan välillä todella kovia hellepäiviä. Niillä tulee niin kuuma, että ne ei jaksa sitten kävellä ja kulkea. Se on täällä kyllä kuuma. Tää käydä välillä pesulla. Kyllä nyt niin hikeä pukkaa. Ollaan kävelty Sollomusjärveltä Peten Harrijärven kohtaan. Siitä mennään Tuulijärviä kohti, mitä jaksetaan. Melko lämmintä on ollut tänään. Tunkkainen ilma. Hikoilu kuin mikä. Joo. Lämmin päivä. Meillä oli tarkoitus mennä tuonne Tuulisjärveä kohti. Ainakin sitä pienempää Tuulisjärveä, mutta me ei kerta kaikkiaan jaksettu. Oli kyllä niin läkähdyttävän kuuma, että oli pakko laittaa jonkunlainen leiri pystyyn ja ajatteltiin, että huilataan vähän aikaa. Niin kyllä ne lämmöt otti vähän mehut tänään. Rupeeko pian sataa? Aika tasapilvistä kyllä on. Tasa harmaata.
Ei tullut. No oli siellä yksi perässä. Ottaa vielä yksi, ei tullut. Tuli tuommoisia tunkkasen näköisiä pilviä tuohon lähettyville, niin päätettiin sitten laittaa kunnon leiri pystyyn. Ja ollaan nyt tuossa sitten syöty, niin tuntuu siltä, että ei nyt enää jaksa lähteä mihinkään. Olen kalastanutkin tänään. Tuli tuommoinen ahven, vai pari kappalettakin tuli tuommoista. Mitään isompaa ei ole näkynyt. Ehkä sitten jossain muualla. Tai täälläkin jotain isompiakin pitää olla. Paljon pientä on näkynyt kyllä. Se oli tuommoinen pieni hauki. Se oli rannassa. Katsotaan onnistuuko se kuvaus. Ihan hieno paikka. Tosi hieno. Vettä joka puolella. Harmittaa, kun ei kerkeä kalastaa enemmän. Tämä vätsäri vastaanotti meidät sateisessa kelissä ja lämpimissä helteissä. Hieman erilainen vastaanotto, mihinkä on aikaisemmin tottunut. Oli aika tukala helle eilenkin. Tässä on useita sadekuuroja liikkunut ympäri vätsäriä ja me ollaankin tässä nyt sitten jääty tähän samaan leiriin, mihinkä tultiin eilen illalla. Nukuttiin todella pitkä yö ja nyt ollaan nukuttu vielä päiväuniakin tänään, että vähän on ajatuksena, että kun nämä sateet tästä heltiää, niin lähdetään sitten kulkemaan eteenpäin tonne Tuulijärviä kohti. Ennusteen mukaan joskus 10 maissa vielä tulisi viimeisimmät sateet, niin siinä kohtaa sitten ruvetaan purkaa telttaa ja lähdetään liikkeelle. Helpompi nyt kulkea, nyt aika viileä ilma, että odotellaan sitten seuraavaa sadekuuroa. Mä luulen, mä otan vielä pienet tirsat ennen kuin me lähdetään. Nukkunut koko päivän ja vähän lisää. Oi tää. Kello on 1:15 yöllä. Nyt me lähdetään tästä leiristä. Ollaan nukuttu koko päivä, niin jaksaa hyvin painaa yöllä. Että tämmöistä hämärää täällä nyt sitten on. Ei täällä nyt pimeätä ole kuitenkaan. Lähdetään. Se sininen lähti. Kah mäkin pääsin mukaan.
Liisi on tuolla. Sinnekö pitää katsoa? Ei! No mitä? No mitä, kerro. Mistä me tultiin? Mettästä. Mikä paikka se oli? Tultiin Tuulijärveen hiekkarantoja pitkin. Ahaa. Oli kyllä komiat maisemat Oli kyllä. ja helppokulkuista reittiä. Kyllä. Saa nähdä mitä tulee. Niinpä. Mikä kivikko siellä tulee nyt sitten. Tässä kello muuten. Katsotaan. Kello on 3:07. Yöllä, Yöllä. aamulla. Mm-hmm. No se on ehkä se vähän hämärämpää oli välillä, mutta Joo, mutta nyt alkaa aurinko sitten. oli kyllä viileitä ja hyvää kävellä. Kyllä. Saa nähdä, saako nukuttua, kun tullut nukuttua koko päivä. Huomenta. Ollaan tässä herätty 12 maissa ja syöty nyt aamupalaa ja täällä on kyllä tukala helle. Taas, että vaikka varjos joi kahvit, niin aivan hikeä pukkas selkää pitkin. Me lähdetään tästä nyt tonne ylöspäin kohti Rovijärveä. Tääkin on aika hieno paikka, kun täällä on tämmöisiä kivenmuhkuroita ympäriinsä. Ja kumminkin täältä löytyy hyviä telttapaikkoja, aika monta tästä. Ja tässä, missä meidän teltta on, niin molemmilla puolilla on noin 50 metrin päässä pieni lampi. Et saa siitä vaan valita, kumman lammen ääreen menee hivistelemään. Mutta täytyy mennä tuosta nyt pakkaan nuo kamat, niin päästään lähtee taas eteenpäin. Lämmin päivä tulossa. Nyt on rinkka pakattu ja tuli hiki aivan joka paikkaan vähiä sitten märkänä. Nyt lähdetään. Joo. Pitääkö meidän käydä tuolla järvellä tuolla yllä? Katsotaan, me saataisiin rauta. Kyllä se käy. Se olisi kyllä poikaa. Olisi. Mitäs tykkäät näistä maisemista? Ei oikein voi valittaa kyllä. On ne kyllä upeat. On täälläkin, siis täällä on todella hieno. On niin erilaista. On. On mahtavaa. On. Joutui kyllä vähän tekemään töitä, että pääsi tänne. Mutta Joo. oli se siellä alussakin jo hieno. Oli jo. Aika helppo kulkusta ollaan päästy tähän asti. Eli Tuulisjärvihän näkyy nyt tuolla. Mm. On kyllä aika pitkä. Oh. Ihan tyyni. Ei mitään aaltoja käy siellä. Oli koko matkalta hiekkarantaa. Ja polun vieressä. Lähes tulkoon. Mm. Niin se metsähän oli semmoista hiekkapohjasta. Joo. Mennäänkö tähän sitten? Siinä tai tuonne kärkeen. Tänne. Niin.
Tuo näyttää kyllä niin jyrkältä tuo nousu tuo. Puuron teko. Meillä on tämmönen aamupalapussi, niin yleensäkin nämä ruokasäkit kannattaa mieluummin pitää teltaa ulkopuolella, vaikka täällä varjopaikassa maassa. Niin ne pysyy voit ja kaikki hyvin, että ne ei sula ihan lötköksi. Mutta tietysti jos on noita myyriä tai jotain muita jyrsijöitä, niin sitä kannattaa tonne puuhun ripustaa. Tämmöiseen varjosaan kohtaan, niin pysyy sitten voikin hyvänä. Kaikki rasvaset tuotteet. Kyllä on taas tunkkainen ilma. Ihan kauhean. Hirveen tukalaa. Sä lupasit laittaa tuon likoamaan. Okei, mä laitan sen kohta. Niin, vaikka sääennusteessa ei luvattu tänään mitään sateita eikä mitään, niin silti tuolla jyrisee nyt. Panna kahvit. Joo, eikö sä ole? Mulla on. Jaha. Ollut jotenkin puhki tänä päivänä. Kyllä se helle vaan verottaa voimat. Tämä on jo toinen kerta, kun helteen jälkeisenä päivänä on kyllä ihan puhki. Et ihan selkeästi se vaikuttaa kyllä tosi paljon jaksamiseen. Mutta nyt voi ottaa ihan rauhassa ja juoda aamukahvia tässä. Meillä ei ole kiire mihinkään. Ja koska tää helle on nyt verottanut näitä meidän kulkemisia, niin varmaan joudutaan jättää se routasen kuru väliin. Ettei tarvitse sitten painella tuolla satalasissa, niin saa ottaa ihan rennosti tätä reissua tässä ja nauttia. Nauttia tästä erämaan rauhasta. Jöran lähti tonne noita poukamia vähän kokeilemaan, jos tulisi kalaa. Ja mä menen kohta perässä sinne sitten vielä vettä. Täytyy sanoa, että tämä Vätsäri kyllä puhuttelee sellaisella omalla karuudellaan ja
kivetkin, mitä täällä välillä on, isoja kiviröykkiöitä ja valtavia lohkareita pitkin metsiä, niin ne on aika vaikuttavan näköisiä. Täältähän löytyy paljon järviä ympäriinsä, että varmasti kalastelevalle vaeltajalle aika ihanteellinen paikka. Ei yhtään. Ei ole mitään havaintoja. Kalasta. Ei ole tullut vielä kalaa. Se on kyllä harmi sinänsä, että tiedä onko liian lämmintä nyt sitten taas ollut, ettei kala oikein ole syönnillä. Että kyllä täällä pikkukalloja näkyy ja jonkun verran pintomistakin. Kierrellään nyt tässä näitä poukamia ja katsellaan samalla maisemia. Sä unohdit sun vavan tuon. Kyllä ne vastustaa. Ei sintti. Ainahan se on kiva, kun kalastaa. Mutta on se vielä kivempää, kun olisi jotain kalaakin. Tässä on jotain juodakin. Se olisi ihan... Oi. Ei oo kalaa matalassa eikä syvästä. Missä ihmeessä ne on? Ei oo löytynyt nyt mistä. Nyt mä otan sen. Tuolla se meni. Tässä on.
No eihän se nyt noin lyhkäinen ole tuo jyrkkä. Et sä nyt tuonne, nehän menee kumminkin aika jyrkkää. Menikö? Ei tää nyt ainakaan tässä näy. No mennään tuonne. Sulla on takas sitten. Nyt on ainakin vähän viilentynyt. Ei oo enää niin läkähdyt. Ainakin varjossa. No se voi olla aurinkossa. Noniin. Löytyi tämmönen telttasauna paikkakin täällä. Pressukin on jo täällä tallella, jos tarvii uusi kertaa mennä. Mennyt ei oikein keritä vissiin mennä. Joskus toista käydään sitten saunomassa täällä. Ei noustu sinne Äälisselän päälle ihan, vaan kuljettiin siinä Äälisselän länsipuolta pitkin. Aurinkohan on jo laskenut tuonne Tuulispään taakse. Ja ehkä tässä on aika mennä nukkumaan, joten sanotaanpa, että hyvää yötä. Herätys oli kello 9. Tuommoinen aurinkoherätys. Ihan jäätävä, ihan niin kuin saunassa olisi ollut teltassa. Otettiin tuo ulkoteltta pois ja sitten Jöran keksi hyvän idean, että laitetaan nuo makupussit roikkumaan tuolta harjan päältä. Hyvin toimii. Joo, siis nyt on aivan ihanaa täällä. Tuuletus pelaa ja aurinko varjostaa ihan kunnolla. Nythän on niin lämmin, ettei me tarvita kuitenkaan noita makupusseja. Jatketaan unia tästä. Se on moro. Ei mulla. Joo, jaksa. Mulla oli kala kiinni, katsottiin kun käveltiin tässä rinteessä, että tuolla näyttää hyvä kalapaikka. Ja ekalla heitolla oli kala kiinni ja pääsi tietysti irti. Ja harmittaa kyllä ihan valtavasti. Otetaan se ensi kerran.
Tuolla mun takana näkyy Tuulispää. Sitten tuolla mun edessä näkyy Äälisselkä tuolla. Löytyi poronsarvekin. Pienen poronsarven. Kyllä tuollakin vettä piisaa. Joo, ollaan tultu sieltä. Se oli nimetön järvi. Tässä matkalla nyt sitten pysähdyttiin syömään ja tässähän oli aivan mielettömän valtavat hiekkadyynit ja porotkin täällä näyttää viihtyvän. Tää on ihan täynnä poronjälkiä. Tää on isolla alueella tätä hiekkaa. Mutta me jatketaan tästä nyt vielä vähän matkaa ja etsitään joku leiripaikka tuolta muutaman kilometrin päästä. Aamuksi on luvattu ukkosia sitten, niin nukutaan sitten myöhään. Mä en tiedä mikä tuo härveli on. Voisiko se liittyä johonkin, että se on vetänyt jotain veneitä tai jotain. Ei ole mitään hajua. En tiedä. Miten se on tänne joutunut. Mikä liian on. Kertokaa se mikä tietää. Tämä on meidän 6. aamu täällä Vätsärin reissulla ja tuolla taustalla näkyy Suolisjärvi. Ja siellähän meidän telttakin on nyt sitten ollut viime yön. Täällä muurahain näkyy. Tässä oli niiden reitti. No niin. Tässä toisella puolella tätä telttaa on tämä Järvenpään vanha erämaatila, jossa näkyy raunioitakin.
valtava iso tämmöinen niitty tässä pihapiirissä. Ja ilmeisesti tämä on ollut jonkunlainen majatalokin tässä samalla. Tänne me vielä palaamme.